siellä taas haukkuu koirakaveri. Koirakaveri siellä, joo. Joko me mennään syömään? Vili ottaa autossa jo. Vili odottaa jo autossa. Lähdetään laittaa ruokaa. Vili on nälkä jo. Mutta Vili oksentaa, jos ei Vili saa ruokaa. Onko siellä punainen auringon lasku? On sulla uutta. No niin, tässä on tänään pesty Vili tossa ja eipä nyt mitään ihmeempää oikeastaan, että kerennyt vielä tekemään, että tässä nyt aurinko on ottanut ja nauttinut vaan tästä nyt lämmöstä. Täällä ulkona on lämpöisempi kuin sisällä, niin 23 näyttää mittari, 24 tällä hetkellä. Niin meinasin, että tässä vähän aikaa vielä ottaa aurinkoa. Ai vitsi, kun olisi tässä nyt se, kun mä en muistanut silloin viime kesänä ostaa tähän näin tähän saisi ton riippumaton, saisi tohon kiinni. Niin tässä, ai että tässä olisi kiva patsastella ja katsella tonne. Olisi kyllä upeaa. Joo, Vilikii pestiin ja se hurjan pitkä toi turkki, mutta se oli pakko pestä, se on niin likainen, että se on kun se pyörii, se on niin pölynen toi hiekka, että mitä tossa nyt tulee toi hiekka ja pöly, niin sit kun se hinkkaa ja pyörii siinä naamaa ja se vaihtii se nyt tuolla pyörin nyt, ettei se ole kohta taas uudestaan likainen. On kyllä, onhan tää aika luksusta, että tähän aikaan talvesta on näin lämmintä. Mutta huomenna lupas vissiin vesisädettä, että kyllä saisi sataakin kyllä. Että ei haittaa. On niin kuivaa, että muista, että satoko joulukuussa ollenkaan, tai yhden päivän sataa. No niin, onko vettä vielä keuhkoissa, onko? Joo, täällä kävi semmonen homma, että Vili pestii tänään ja se oli just kuivannut, toi turkki oli kuivannut tässä näin hyvin auringonpaistetta ja tässähän se, mä oon seurannut sitä, että sillä on huono se näkö. Kun se on vanhus, että kun se kävelee tässä reunalla, tässä tätä näin se kävelee tästä näin. Mä oon seurannut sitä tuosta vessan ikkunasta, että kun se on että mitä se täällä, kun se tulee aina väliin tähän näin yksinään, mitä se tekee tähän näin, että hyvin harvoin se nyt on taas tässä nyt kävellyt, mutta tänään se nyt taas käveli tässä näin, niin mä katsoin, että kun se tuli tänne yksin, mä olin tuossa vessassa, niin katsoin, että se sitten tuli tähän yksin tähän puolelle, niin käveli tässä näin kaksi kertaa tän, kävelikö kaksi kertaa tän ympäri. Hyvin tarkasti käveli tuoltakin. Tuolta se katto hyvin tarkasti käveli, ettei hän tipu tuonne noin. Ja oliko se toinen kierros, kun se jatkoi sitä kävelyä, sit se tuli tosta noin. Mä tulin sit tuolta kulman takana. Ja sit mä sit niinku sanoisin, että tuu pois sieltä, että lähdetään ulos, niin kuin lähdetään kävelemään. Niin se oli tossa noin, niin kuulkaas, niin se unohtikin, että hän oli niin kuin, että tosta piti mennä varovasti. Niin tosta se sitten blups, tipahti tonne, no mä arvasin sen, että se tipahtaa.
Mä arvasin tän näin. Ai että kato, intuitio taas sanoi, että villi tippuu tänne altaaseen, että mä en sitä ikinä voisi itselleni antaa anteeksi, että mä sen koiran löytäisin tuolta noin kuolleena. Että kyllä mä oon sitä koko ajan komentanut silleen, opettanut, että tohon ei mennä, mutta se on tuossa välillä kävellyt sitten yksinään on ollut joskus, kun eihän sitä nyt koko aikaa voi vahtia, mutta mä oon seurannut sitä, että sitten tuosta ikkunasta aina välillä, että miten se kävelee. Mutta nyt se tipahti sitten tuohon noin, tipahti tonne, kyllähän sen alkoi uimaan heti, mutta mä oon sitä miettinyt, että jos se ei tipahtaisi yksin, niin osaisiko se huutaa apua. Että tuoltahan on, Shakiraltahan on pari kaveri hukkunut tonne altaaseen, että mitä mä oon pelännyt, että Shakirakin tippuisi tonne, mutta mä oon opettanut sitä, että tosta ylös sitten, että mä oon näyttänyt, puhunut sillä. Mut joo, otin sitten Vili heti ylös vaan siitä ja sanoin sit se kylmissään, nyt vähän tos kylmää vettä tietenkin. Tänään on ollut 2 kertaa pesupäivä nyt sitten, mutta nyt vissiin Vili alkaaks ole. Onko nyt jo, onko parempi? Mitäs nyt tapahtuu, hä? Mitäs nyt tapahtuu, hä? Mitäs tapahtuu? Sä et vois sinne kuule, se oli aika paha juttu. Mä sanoin sulle, mä oon monta kertaa varoittanut Vili sua, että sinne ei voi mennä. Niin, se oli tietysti isken vikahan se oli, kun mä tulin häiritsee sitä sun kävelyä, sin keskittymistä. Et se eihän sulla mitään hätää ollut, mutta sä innostuit sitten. Mutta se voi sattua koska tahansa. Vilillä on huono näkö. Pitää varovasti mennä. Olkaapa varovaisia niiden vanhusten kanssa siellä, että ne on siinä voi sattua pahasti, että tuommoinen uima-alla se on sitten se voi olla kohtalo, että siellä se Shakiran ystävä, se yksi poni hukkui tuohon alas ja joku sanoi, että siellä olisi kaksi eläintä hukkunut tuonne, että jostakin kumman syystä päätynyt, mutta siinä on just se, että tuossa pitäisi olla semmoinen kalikka, että ne tuot pääsisi kaikki eläimet ylös, mutta ei siellä nyt tietenkään yhtä eläintä tähänkään mennessä nyt ollut, mutta Villi pitäisi nyt trimmatakin. Mä oon sinne pyörinyt täällä näin, että toivottavasti se kyllä se vähän kylmä on näköjään tärisee, että vähän on varmaan se tärissi jonkun verran tuossa pelästy, että mitä hän nyt tapahtuu, mutta toivottavasti nyt oppi tästä, ettei mennä enää. Että täällä on muuten kiva vielä tuplavarovaisemmin. Mutta mä aavistin sen, että se tulee tipahtumaan sinne, mutta ei se olisi tipahtanut sinne, jos en mä olisi mennyt sitten sanomaan tuohon, nyt lähdetään, että mut kiva, tää meni nyt läskeksi tää lenkki, mut pitää kuivata nyt viljäkkiä, että päässää kävelemään vielä näihin kuvia, näihin tunneihin. Thank you.
niin. Nyt on kävelyllä käyty ja oli paljon hajuja. Oli kaameeta se silleesti, kun tipahdit vielä sinne. Pitää olla vielä varovainen, kun sähän olitkin, mutta sitten kun iskä tuli, niin sä innostuit ja unohdit. Unohdit ne, että et sä ollutkaan enää. Voihan niin tapahtuu, vaikka olisi nuorempikin. Kato, kun sieltä ei vili pääse pois, kyllähän sä uida osaat. Siitähän ei ole kysymys. Näin. Joku sanoo siellä, että no niin, että menin rantaa kuvaamaan. Ei, kato, mun on parempaa tekemistä. En lähes mihinkään rantaa kuvaa yhtään mitään. Näin se on, näin se on. Joo, lähdin käymään tässä vielä salillani. Ja just vaihtui tossa, meikäläisellä oli 17, oli tossa kämpillä. Nyt on 16, niin katsotaan, että mitä se on tuolla alhaalla. No niin, jalkatreeni ohi. Vittu haisee suoraan, pikaruoka suoraan nenään. Joo, tässä sitä odotellaan kalojen sulamista. Että ulkona on semmonen plus 16, mutta se on huomenna luvannut nyt vesisadetta. Että, ja ei luvannut kuin sitten vaan 15. Että, tiedä, pysyykö se sitten tollasena jotenkin se... Lämpötila pysyy nyt tollasena, mutta se sataa sitten huomenna, niin se aurinko ei paista sitten, niin sen takia se on noin viileätä, mutta meinasin, että lämmitän kuitenkin nyt tänään, että huomenna sitten on kuitenkin sitten, on sitten, tuolta muuten kaatuu toi laatta ihan just nyt irtos, huomasitte, kun Sonja just tippuu tuolta näköjään. Jahas. Noin. Huonot on laastit. Kyllähän tää olisi pitänyt tehdä ihan eri tavalla tää takka, että tässä säästäis paljon puita ja vaivaa. Sähkö. No, mitä Vili? Vili on vähän huonoja portailla nyt käyttämään tossa. Vili. Katos. Tänään oli ikävä päivä. Kun meistä tätä kautta nyt hyppää tosta. Kato, kun se... No niin, sieltä. Ei. Ei, katos. Täältä. Täältä. Sieltä. On vaikeeta. Sitä pitää harjoitella vielä. Kuinka paljon meidän pitää harjoitella? Se ei nyt meinaa Vilille mennä, että aina pitäisi hypätä aina sinne. Ja katsotaan huomenta ylihuomenna, se trimmataan sinne. Tänään oli hurja päivä. Hurja päivä oli. Mut joo, kyllähän tätä on hieno katella. Tässähän voi istua monta tuntia. Jos tulisi Suomeen, niin voisi alkaa joksikun takan lämmittäjäksi. Niin ns. Talonmies. Omine ja hoitelisi kaikki tämmöiset perusasiat. Puutu, että kiinnostaa elementtinä. Onko siinä lämmin, onko? Tuleeko siihen kivasti? Kivasti tulee siihen, joo. Joo, ihan tähän mitähän tässä on lämmin? Tää on taas mittari. Joo, katsotaan se lämpötila nyt sitten.
Onpas nyt huono tarkennus. No se on palttia rallaa, niin tasan 25 plus 25. Dark Winter. Plus 25. On tässä sohvalla. Ei tietenkään tuolla muualla kämpässä. Ja mä laitoin kiertämään tuosta ilmalämpöpumpun tuolta, että se vaan kierrättää tuota ilmaa, niin kun, että lämpöhän nousee luonnollisesti ylöspäin. Niin niin tuosta sitten puhaltelee. Mä kysyin tuossa, että onko tuo minkäännäköistä eristystä, että fyllingiin tuolla, että mä ajattelin, että jos tuossa on tuo puu, pelkkä tuo lankku, että aika, tuossa on aika paljon koloja, että aika heikon oloinen tuo eristys, mutta en osaa sanoa, ei se varmaan ihan olla, oli siellä jonkunnäköinen fyllinkin, mä tuon naapurin kanssa jutun, niin sanoin, että se pitäisi olla, niin kuin, että siellä ei ole varmaan kuin joku ihan ton verran ehkä. Mitä kysyt tuolta mikä tuon vuokranantaja, että onko tuolla mitään eristettä? Että se olisi niinku ainoa järkevä, mikä tässä olisi, että se olisi eristettä ylhäällä, että se lämpö ei niinku karkaisi tuolta, jos tälle lämmittää. Mutta se oli 17 oli toi näytti tuo mittari, kun mä laitoin sen päälle, niin nyt se on noussut 2-3. Eilen se oli 2-5, että kyllä toi lämmittää. Tässä on nimittäin, tämä on ihan munasille ja tässä voisi olla, että kyllä se on tää niin hieno tuli, on hieno elementti, niin kuin, että niin kuin Niilo 22 sanoi, että tässä taas päässään tähän aikamme väärin ymmärretyyn parvekefilosofiin, että tuli on hieno elementti, niin kuin, että puutyöt kiinnostaa myös elementtinä, myös täälläkin. Niin niin tää on tää luonnollinen lämpö, on tää tuli, niin tää on niin kuin se luonnollinen, ja tää on myös hoitavakin, ja se sähköllä tuotettu lämpö, niin se ei ole sitä aitoa lämpöä. Se on niinku feikkilämpöä. Ja sillä ei ole mitään tekemistä. Joku sähköpatterikki, mikä tuottaa sitä lämpöä, niin se on ihan erilaista kuin tämmönen niinku tuli. Tämähän poistaa todella hyvin kosteuttakin, että imee tästä ilmasta kaiken. Tämä oli 60, se näytti tuossa, kun mä toin tämän tähän tänään. Nyt se on niinku, missä se on? Se on 50, 10% on niinku tippunut tuossa. Menee varmaan tonne, nyt se on kyllä ulkoisataa kyllä vettä, mutta epäilen, että voi mennä 40 tai jopa 30kin. Että. Mutta tää on aika hyvä tää mittari, kun tässä on tämmönen niinku, tässä on vihreä alue, punainen alue ja sitten on sininen alue. Et sininen alue on täällä ylhäällä 70-100, että se on niinku märkää, se ei ole hyvä. Ja sitten 40-70 on niinku tämmönen niinku normaali, että se on niinku ihmiselle ihan hyvä. Suomessahan ne on aika pitkälti alle 40 talvella. Tosi kuiva on se sisäilma, että sitten on kaikki koneellinen ilmanvaihto siihen päällä vielä, mikä on liian kovalla. Niin sehän aika kivasti, sekin on varmaan joku salaliittoteoria tämäkin, että ihan tahallaan kuivatetaan ihmisten limakalvot talvella kuivaksi. Helvetin kuivaa se ilma. Et sehän ei ole millään tavalla terveellistä. Et monihan käyttää ilman kostutinta ja voi paljon paremmin. Mutta onhan niitä ihmisiä, jotka ei sitten oireile ollenkaan, mutta koneellinen kerrostalo ilmanvaihto, niin missä on pelkkä vaan toi imu esimerkiksi, sitten se ei ottaa sen korvaisilman, mistä se ottaakaan sen saa sitten, että meillä veti kerrostalossa, niin veti postilaatikosta tai luukusta tuolta rappukäytävästä, niin se oikein kuuli, kun se oikein papatti, se oikein se pam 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 oikein, kun se imi sieltä postiluukusta, veti niin kovaa, ja sitten jos siellä rappukäytävässä haisi paska tai joku poltti tupakkaa tai jossain muualla, niin sittenhän se veti sinne asuntoon, ja, niin et se on kyllä aika hurjaa. Mutta ja aina sitten oli kovat pakkaset koolin, niin verta tuli nenästä, kun nisti aamulla. Se loppui siihen, kun muutti pois. Lämpenee koko aika. Mä lähden nyt tekemään ruokaa, niin on nimittäin nyt niin kuuma tässä. Kohta valuu hiki. Kello on väärässä, vaihoin patterin. Tähän oli, patteri oli loppunut. Tää syö aika paljon paristoa tänään. Tämä kello. 0.14. Nyt on ollut taas astetta
astetta korkeammat ollut nämä säteilyt. Että kemikaali on kyllä vedetty. Pari päivää ollut taas ilman kemikaaleja, mutta ajatelkaa, että Fugessa voi olla, että siellä on vedetty ihan reilusti kemikaalia ja täällä ei enää ollenkaan. Että se on niin paikallista, että se on ihan tossa. Miettikää nyt 10 kilometriä oikeastaan. Joku sanoo, että helvetin korkealle lentää ne lentokoneet. Miettikää, että ne lentää tossa, missä on toi, näkyy toi kaupunki. Ne lentää siitä. Tästä vaan niin kuin piu, ylös 10 kilometriä. Se on ihan tossa vieressä. Ja tästä näkee niin kuin siis, näkee ne pilvikerrokset, niin kuin mä joskus selitin, niin pilvikerrokset, ne näkee vaan tonne, kuinka se menee tasaisesti tonne. Ne on ihan tossa vieressä, ne pilvet. Mutta tää on nämä on paljon pienemmät kaikki etäisyydet, mitä mä oon joskus ennen kuvitellut, että kaikki on paljon lähempänä ja ihan erilaista, kun näkee täältä. Maailma on ihan erilainen. Kaikki käsitykset on muuttunut. Korkeudet, etäisyydet, kaikki. Ihan erilainen. Ihan, kaikki näyttää erilaiset. Joo, päivien päivä. Lähdettiin. Ai, laittais toi. Lähdettiin tästä autolla kävelemään niin sanotusti. Aina tonne vähän tuonne toiseen suuntaan, että nähdään koirakavereita. 9 astetta näyttää mittari tällä hetkellä ja kello on juuri sen verran, että Olli Hakalan perjantainen striimi alkoi just samaa aikaa tässä, että kello on juuri sen verran, kun Olli Hakalan striimi alkaa. Joo, ei tässä nyt sen ihmeempää, niin täällä on uimaalla strategiasta on tragediasta on niin sanotusti toivottuja. Ei, mitäs mistä tulee vettä tällä hetkellä? Ei perkele. Joo, vettä sataa, mutta aurinko paistaa ihan täysin, että mitä vettä pitäisi sataa. Ihmeellistä. Ihan tommoista pientä, ihan aivan, siis niin tihkuu kuin voi olla, siis tommoista aivan tihkuu siis. En tiedä mistä se. Toihan kyllä voi hyvin pitkälti sataakin toi yksi pilvi tuolla. Mutta se on niin kaukana, että se voi tuulen mukaan tulla, mutta ei sen pitäisi sataa. Mutta olisi kyllä kylmää, jos tällaisella kelillä alkaa vettä sataa vielä, niin täytyy sanoa, että on kyllä, sit on kylmä, tosi kylmä. Mut joo, ei mitään, niin mä lopetan tähän näin. Itse asiassa mä laitan ton Olli pyörimään tonne taustalle. Kuunnellaan mitä. Tuolla ahvio on sanottavaa. Heti aloittivat tän. Paskan vetämisen. Nyt jos te katsotte tuohon, niin tämähän nämähän liikkuu koko ajan nämä kemikaalivarat. Ja ne leviää. Leviää. Toi oli ihan yksi viiva vaan tossa noin. Kapea tommonen kuin toi toinen. Niin. Siinä leviää. Leviää koko aika, mutta ne liikkuu. Tossa tonne alkaa kerääntymään kans. Huomaatteko te?
Siinä on kans. Se on levinnyt ja levinnyt. Tuollakin on. Hän on muuten kuuki. Tuolla. Näettekö te, miten tuosta irtoaa niin kuin tätä tavaraa? Se on tossa noin, se on tullut tuolta toi, tullut tää näin tää kemikaalivana. Ja se leviää. Tää on kokonaan tää taivas. Näettekö te? Todella pien näkyy. Tossa, se leviää. Tossa näkyy selvästi. Onko se vedetään tosta, vedetäänkö semmonen kelmu? Kelmu tohon eteen. Joo, nyt alkaa niinku, nyt mä ymmärrän paremmin tätä kemikaalivana. Olipas sattuma. Ja ne vetää niinku sen viivan ja sit se lähtee niinku tästä, kun se alkaa leviää kuin matto, vedetään taivaan kannen eteen. Tossakin on. Leviää. Tää on varmaan parin kolmen tonnin päästään ihan. Tää on nyt on niin kovaa vetoa, että toi on ihan täynnä toi tuolla. Aivan haaleasti näkyy. Ja tarpeeksi monta kertaa, kun ne vetää, niin näin. Casablanca on yksi paikka, mistä mä oon seurannut näitä, niin sieltä lähtee. Casablancasta lähtee paljon koneita, mitkä jättää näitä. On yksi paikka. On toki muitakin. Siellä on näköjään paikallista jätehuoltoa. Eikö se ole mukavaa, kun poltetaan, niin kuin, nämä polttaa niin kuin siis kaikki niin kuin lehdet ja roskat, niin kuin ne polttaa. Niin onneksi se tuulee tuolta suunnasta, mutta tämä on musta vähän niin kuin, vähän terkeätä jopa. Että miettikää nyt tuolla, kun tuleehan se haju tännekin. Niin poltetaan niinku, sitten on tällaista, että ihmisten asunnot on täynnä savuja niinku, että kun täällä ei ole minkäännäköistä tätä niinku tämmöistä. Tää on musta niinku vähän, tää on tämmöistä niinku, että ei niinku oikeastaan välitetä. Mä en tiedä, että onko täällä jotkut päivät silleen, että täällä on niinku, koska tuollakin joku polttaa nyt, mutta sen takia on polttanut, koska eilen on satanut vettä. Toisessa päivänä se sato, sen takia ne polttaa. Hei, kattokaa, tuolla on lunta. Hei, wow. Ottakaa se hetki. Tuolla on lunta satannut yöllä. Kattokaa. Komeeta on. Siellä on lunta. Ei voi sanoa, että hyvää joulun odotusta ja lumen, kun joulu meni jo. On hieno. On hieno. Voi vitsi noita kemikaalivana. No, miten se toi nyt selitetään sitten, että joku sanoi, että välillä on sellainen keli, että jättövanat jää. Että riippuu ilman, että minkälainen keli on tänään. No, kun mä oon seurannut näitä, niin tietyt koneet ei jätä mitään jälkiä ja tietyt koneet jättää. Niin miten sitten nyt tää kone, mikä menee tässä, niin tää ei jätä nyt mitään. Ja sit tuolta tulee taas yksi. Taas tulee. Ja se jää tohon noin. Tuolta tulee kaukaan, tulee. Miettikää, että se lentää, toi kone lentää suurin piirtein tossa, missä toi kaupunki on. Se lentää suurin piirtein siinä. Elikkä ihan tossa ihan vieressä. Aivan vieressä lentää.
ei välttämättä ei se ole niinkään kaukana. Mut siinä se tulee. Joo. Tää on musta tosi huolestuttavaa, että tästä ei monikaan puhu tästä kemikaalivana hommasta, että siinä se on levinnyt tämä paska. Leviää. Näitä viivoja, mitä mä tossa striimillä puhuin, niin näitä pyydettiin saksalaismiestä, pyydettiin piirtämään sinne Disney-elokuviin. Et voidaan sitten väittää, että olihan niitä silloinkin. Joo, kellonaika on väärässä, että kello on 12.07. Onpas kovat on lukemat. On kemikaalivan aivan kautta. No mitäs? Onko vähän keljukeli onko? Mennäänkö laittaa takkaan tulta? Ei ollut Pepe nytten. Ei ollut Pepeä joo. Niin on Pepe ollut niin. Missä se Pepe on? Varmaan alakerrassa kuule. Se on hyvä, se on siellä ruokien ääressä. Pitäisikö Vili mennä syömään? Pitäisikö? Kävikö se kakalla jo? Jäi että. Sulla on tassukin märkä. Tassukin on märkä. Tää on vähän tämmönen tää keli, että kun tiedät, koska se sataa. Vielä olisi appelsiiniakin jonkun aika paljon jäljellä, että niitä tullut kyllä syötyäkin. Vesi on semmoinen 12 astetta, varmaan 11. Ehkä jopa 10. Pitäisi mitata. Mennään, lähdenkö juoksia vai enkö lähde? Vitsi, kun tämä vesisarja on vähän semmoinen, että kun ei ole oikein ihan varma siitä, että tänään olisi kuitenkin salipäivä, että jalkoja pitäisi mennä tekemään. Thank you.
Joo, kyllä se on Tanger. Se on Tanger. Näkyy tuolla takana. Oispa se kamera nyt, voi herran jumala. Oispa se kamera. Nikon B tonninen. Esimerkiksi. Yritäs saada tonne. Miten se tarkentaa sen? Liian pimeetä. Näette varmaan tuolla. Kaksataa 5 kilometriä. Näin hyvä näkyvyys. Nyt meni just muutama minuutti sitten. Tuo Gibraltarin sarja on tossa ja nyt, ai ja vittu, näkyy rantaa asti Marokko. Siis näin hyvä näkyvyys ei ollut ikinä. Tangeri on tuolla noin. Joo. Fuke vilkkuu tuolla ja... Kyllä se tota, hyvät ihmiset, niin... Koska se alkaa kaartamaan, kun näkyvyys vaan paranee koko aika ja 205 kilometriä näkee heittämällä. Mutta siis mä kysyn vaan, että koska se alkaa, missä kohtaa se alkaa kaareutumaan. Että jos tällä mentaliteetillä mennään, että se on pallo, niin tämähän on ihan, tämähän on niinku siis tota... Paljon suurempi, mitä meille annetaan ymmärtää. En mä usko, ei tää nyt niinku, tää ei nyt niinku näytä. Vittu, tää on makeeta. Tää on niin makeeta. Voi herran jumala, tää näkyvyys. Ai. Se on niin upeeta, se on niin upeeta. Ei tästä vaan pääse yli eikä ympäri. Tästä kiikari alkoi kattoo, niin voi Jesus Christ. Jesus Christ. Ei oo kaarevuutta missään. Kun ei se mitään muuta voi olla. Katsot, mikä toi on. Et sä voi nähdä, ymmärräksä, että sä et voi nähdä. No tästä nyt katsotaan rantaa saakka, niin kyllä se, tulkaa katsomaan tänne näin. Tulkaa itse katselemaan, että... Tästähän näkee 205 kilometriä, näkee rantaa asti. Koska noi on rannan valot 205 kilometrissä. Niin se vaan näin on. Tangeri se on tuolla. Tanger. Tanger on tuossa suoraan keskellä ruutua, kun mennään. Näähän tuossa vasemmassa reunassa nämä valot, niin näähän on paljon lähempänä. Nää tää Marokko näitä paljon ja paljon, mutta tota... On tää... En mä näin... Mistähän tää johtuu tää näkyvyys, että se on näin hyvä? No, meri on kylmä. Sieltä ei niillä nouse kyllä. Meri on niinku kylmempää kuin tuota ilma, niin se on, niin silloin sieltä ei nouse. Mä kautta mikä näkyvyys. Ai saatana. Ai saatana. Näkisköhän tosta skiikareella kattois? Tehän näette ne valot siellä horisontissa, että te varmaan niin sokeita kuitenkaan. Näitä valoihan me ei ole koskaan ennen katseltukaan, että missä se on se? Ei sieltä varmaan mitään. No vähän jotain. Missä se muuten on se? Se on...
siellä Tanger jatkuu ton Tanger. Vittu, se on hullu! Se on hullu! Se on hullu! Se on hullu. Joo. Näin on näppylät. Näin on näppylät. Siinä saatte perspektiiviä tuohon toi vilkkuva valo tuossa oikeassa reunassa. Niin on vähän vinossa tää. Se on Fugen se. Fugen tämä majakka. Voitte siitä sitten. Se näkyy just tossa noin. Oikeassa alareunassa. Se on Fugen majakka. Toi mikä näkyy nyt siinä keskellä, se yksi valo, niin mikä genii tässä ruudun keskellä valo, sehän on luonnollisesti laiva. Mut joo, tuolla kauempana vasemmalla, niin siellä on Tangerin valo. On se. Päättäkää sit itte, mikä tää on, että jos 205 kilometriä näkee heittämällä rantaa asti paljaalla silmillä, niin milloin, koska se sitten, niin jos on vaan enemmän ja enemmän koko ajan, pystyy vaan zoomaan kauemmas ja avartuu ja enemmän tulee vaan koko ajan näkyvyyttä, niin koska se alkaa kaareutumaan, mä kysyn. Koska se alkaa kaareutumaan? Missä kilometrissä? 500 kilometrin jälkeenkö mä en enää näe? Silloin kun tulee joku yhtäkkiä 1000 kilometrin päästä, se alkaa kaareutumaan vähän. Että jos 5000 mennään niin hyvin vähän, niin silloinhan tää on aika paljon isompi tää paikka. Eikä silloin lennellä kyllä maapallon ympäri näitä lentoja, kun katsellaan, että se ei sovi siihen niinku. Se ei oikein sovi tähän näin. Mut joo, kyllä tää niinku vaan vahvistaa koko aika. En nyt 100% tietenkään voi sanoa, että se on lätty. Niinku mikä tää lätty nyt on, niinku siis lätty. Siis turva, tälleen niinku tuttavallisemmin lätty, mutta siis. Joo. Emme missään sinkouduta missään. Kaikki on samalla tavalla pyörii tuossa koko aika toi planetaario, niin toi sanotusti tuolla taivaalla, niin se pyörii koko aika. Mikä sitä nyt haluaa sitten? Mikä se on sitten se, mitä noi tähdet tuolla on? Että niitä kun kattelee hyvin paljon noilla, niin toiset niistä on ihan semmosia vetisiä vaan, mitkä veden takana välkkyy, ja osa on sitten jotakin näkyy, ja joku Saturnuksen rengaskin saattaa näkyä tai joku, mitä näitä nyt on. Mutta onko ne sitten oikeita, onko ne vaan jossakin siellä niinku, sitäkään tiedät mikä on niinku, jos Simpsoneista katsotaan, niin se screeni iso siellä, se lasi. Clintonihan oli sanonut jossain, että yritämme mennä lasikatosta läpi, että kyllä me pääsemme vielä lasikatosta läpi, että Clinton sanoi näin. Niin en mä tiedä. Kaiken näköisiä. Ei ole tutkinut niin paljon asioita kuin ei ole käynyt. Kaikkihan on vaan kerrottu, opetettu. Niin se mediakin kertoo paljon asioita, ja koulussakin opetetaan paljon asioita, mitkä on pelkkiä valheita. Tänäkin päivällä lapsille opetetaan valheita, että hiilidioksidi on myrkkyä, ja se on poistettu sieltä koulukirjoista, että kasvit ei tarvii hiilidioksidia, että se on valhetta. Että. Mutta kun ylpeydestä halutaan pitää kiinni, eikä ja tämä on mun mielestä tämä uskovaisten, oikein uskovaista. No, tässä itsekin jonkun sortin uskovainen, että mikä on uskovainen, mutta yleensä se aina yhdistetään Raamattuun ja Jeesukseen ja kaikkiin näihin muihin juttuihin, mutta tämä Olli Hakala
akselilla esimerkiksi, että se menee niin pahasti tunteisiin, että tää homma, että se on kyllä niinku, sitä mä en ymmärrä niinku, että miksi näillä tietyillä ihmisillä se menee tunteisiin, että kun niin paljon on valehdeltu, niin miksei tästä valehdella, kun Raamatussa ei puhuta missään pallosta, että pelkästään maanpiiristä, että joku sanoi, että jollekin on epäselvää, että tämä paikka olisi pyöreä. Niin no ihan, tämähän onkin näyttää siltä, että tämä on pyöreä. Pallo ja pyöreä on kaksi eri asiaa tämän edelleenkin. Että toiset vaan niin kuin lukee vaan kirjasta ja kuuntelee Discovery Channelilta tai Esko Valtaojaa tai missä tahansa mediasta, NASA. Joku on kertonut ja näyttänyt teille vaan jotakin, että tämä on nyt näin, niin se on näin. Niinhän ne on paljon muitakin asioita näyttänyt, että se on näin ja näin, mutta eipä se ollutkaan. Niin. Mä kysyn vaan, että koska se alkaa kaareutumaan. Tuohan on ihan naurettavan lähellä toi Marokko tuossa, toi vaan vasemmassa reunassa nyt toi. Mikä näkyy tuolla keskellä nyt kuvaruutuu. On ihan naurettavan lähellä. Nyt kun nähän näkee ton, että tossa. On niinku ihan naurettavan lähellä. Hyvä, ettei vittu kävele tohon. Uida vois vaikka. Siitähän ne tulee veneitten kanssa yli. Ei se ole ton pitempi matka, että veneillähän ne tulee siinä. No ei ihan tostahan ne ei kyllä aja. Mä en tiedä mistä ne tuleeko tuolta Algerian puolelta vai sitten Marokon tuolta itäpäästä. Että. Mut tällaiset. Joku on voi sitten näyttää omia todisteita sitten jostain mettän keskeltä Suomesta räntäpyrystä ja lumisateesta. Että esittää omia näkökantoja tähän näin, että mitä sä voit sieltä puitteen ja metten keskeltä ja pakkasen keskeltä esittää, että maailma olisi nyt sitten pallo. Tai tämä paikka, missä me olemme, että tämä olisi pallo, niin mä vaan kysyn, että koska alkaa kaareutumaan. Niin kauan kuin itsellä ei ole mitään konkreettisia näyttöä, että ja tuo avaruus on ihan niin kuin, mitä te taivaalle kattelette, niin sitten siihenhän ei kannata niin laskea sen varaa yhtään mitään, että mitä te siellä näette, tähdet ja muut, että näin se vaan on. Näin se vaan on. Niin se näyttää taivaan kansia. Onko siellä vesipatja ja onko sitä avaruutta ollenkaan. Että täällä on kaiken näköisiä teorioita, mitä me on viime aikoina nähnyt tuolla internetissä, niin ne on hyvin paljon niitä. Ne on hyvin paljon niitä asioita, mitä esimerkiksi Sampo Lämsä näytti mulle silloin, oli se yksi tapahtuma, missä me ollaan. Nämä kuvat, mitä mä oon viime aikoina nähnyt internetissä, mä en ole ikinä ennen aikaisemmin niitä nähnyt. Niin hyvin paljon näyttää siihen, ja missään pallolla me ei eletä. Ei missään tapauksessa. Puolipallossa ollaan jossain pohjassa, missä on useita tällaisia samanlaisia rinkuja, tämmöisiä paikkoja. Näitä, missä me ollaan. Maailma. Näitä maailmaa. Tämä nyt on useita. Ja sehän on nimenomaan siitä, mitä mä tuossa yksi päivä nyt näin somessa, että hyvin paljon näyttää siltä. Vaikea sanoa, en tiedä. Tunteisiinhan tää menee, eikä sille minkään voi. Tunteisiin, niin sanotusti. Nämä on vaan tämmöisiä pohdintoja ja ajatuksia, mitä täällä on itse todennut näitä havaintoja. Ja kun ei tarvii enää uskoa mihinkään, mitä tuolla valtamediasta suollettaa tiettyjä asioita, niin kun on valehdeltu niin paljon, niin ei ole mitään velvollisuutta. Vaikka joku olisi ihan päivän selvääkin, että kyllähän tämä on totta, niin jos tämä tuntuu, että se ei ole totta, niin ei kenenkään tarvii uskoa mihinkään. Että kun valehellaan, niin valehellaan jo. Tukholman syndroomassa elävä suomalainen kansa, niin aina tarpeen mukaan tottelee ja valitsee, että milloin lastenmuroihin, kusioihin, koska niitä uskotaan ja koska niitä palvellaan ja koska vastustetaan. Että eikö se on niin kuin joko tai, että jos et sä ymmärrä tätä, niin se on voi. Ja sinne kaikille Olli Hakalalle ja muunneltuun totuudelle ja kaikille, niin avoimin silmin niin kuin katsokaa tätä maailmaa. Niin kuin, että älkää ottako tunteisiin, varsinkaan Olli Hakala, että anna enemmän avointa keskustelua. Ja se, että miksei Raamatussa ei lue mitään pallosta, eihän kun eihän varmaan sit tiedetty niin paljon, että asioitakaan, että
joku on silloista kirjoittanut, mutta onhan siellä maailman virallinen kartta 1800-luvultahan on Litteämaa. Sitähän opetettiin pitkään, että se on Litteämaa. Sitten yhtäkkiä joku keksikin jotenkin, että pyyhkässääs vittuu se ja aletaankin upottamaan tätä palloteoriaa ja kaikkea muuta. Et tämähän nimenomaan nyt vie täältä luomisteoria. Niin tämä on erittäin ratkaisevaa nyt just tässä, tämä mitä te todistatte tässä. Tämä näkyvyys. Tämä on tämä luomisteoria ja tämä luoja, kuka tämä on tämä, mikä tämä lähdekoodi on, kuka tämä on tämä, kuka pyörittää tätä simulaatio. Se on ihan varma, että saatanalliset paha voimat, että mitä ne on sitten se paha energia ja se, että onko se niitä Sampo Lämsän arhoneita vai mitä nämä on, mutta se pahuus tulee jostakin. Se pahuus tulee, että demoneita on kintereillä, että helvet, todella saatanallisia. Katoin, että mua on taas linkkaatu kaiken näköisiä saatanallisia videoihin tuolla noin, että on se pakkomiele toisilla ihmisillä on kova, että vois kutsua jo vainoamiseksi. Että on se upea, siellä se näkyy vieläkin. Ai vitsi. Ai, vittu, tänään on upea päivä. Juoksemas käyty. Heittämällä menee taas, ettei mitään tolkkuu. Kunto on kova. Vilinka käyty kävelemässä, uimas käyty, pulahtamassa pari minuuttia oli naltaas. Kyllä oli kylmää vettä, se on varmaan jossain 10 astetta toi vesi. Onko edes 10 astetta? Pitäis mittaa se, paljon se on. Mut 205 kilometriä on toi näkyvyys tonne. Rantaahan sinnekin näkee ihan, eli se on silloin paljon enemmän tää näkyy. Mut kun ei siellä ole enää mitään muuta kattoa. Näinhän se on. Ei oo mitään, kun siellä ei oo enää mitään. Valitettavasti pidemmälle ei näe, kun ei siellä oo enää mitään muuta kuin vettä. Siellä on sitten oletetusti se, mitäs se menee sitten Lättymaassa, että mikä siellä on sitten vastassa siellä. Amerikkahan siellä on jossain kohtaa sitten tuolla, kun lähdetään. Mutta pitemmälle ei näe enää, että kuinka pitkään, kun pitemmälle ei näe valitettavasti enää, että kun ei siellä ole enää mitä katsoa. Että tääkin nyt piti tulla tänne saakka niin todistamaan ja katsomaan. Kyllä se niin hyvin vahvasti näyttää nyt siltä, että se on Lätty tää paikka. Että niin kauan kun joku tekee parempia havaintoja, niin ja kertoo mulle, että koska se alkaa kaartumaan. Että aina vaan mitä pitemmälle ja pitemmälle näkee, niin tässäkin on nyt, että tämä vasemmassa, ihan tällä mitä aikaisemmin katsoin, tämä vasemman reuna, tämä kivenheitto päässä tuossa, tuo Marokko, niin tämä Gibraltarin saimen pää tässä, että sä voit nähdä sinne millään, et sä voi nähdä sinne, että sä oot niin hullu, että sä et voi nähdä sinne, että sä kuvittelet kaiken, että sä ymmärrät, että ne on veneitä vaan siellä. Ai vitsi, ai, mä lähden laittaa kamat kasaan salille vielä, ai. Aivan mahtavaa, vii vittua.